Suuri lonkero. Pienessä sievässä. Tölkissä. Soita 0700 111 111. Tervetuloa Suomeen, Itämeren helmeen. Mieletön fiilis, tää on ihan kuin jostain leffasta. Suomessa kohtaat iloisia ihmisiä ja eksoottisia tapoja. Mitä täällä haisee? Minä! Luonnonläheiset suomalaiset ovat tunnettuja tinkimättömästä rehellisyydestään. Rehellinen työ ei ole koskaan kannattanut, eikä kannata. Mitäs me nyt katsotaan? Suomalaisia huippuelokuvia. SubTV-leffalla läpi talven. Kaupista päivää. Päivä. Minkälaista ohjelmistoa tykkäätte televisiosta katsoa? Jaa, itse asiassa mä luulen, että aika usein katson kyllä tollaista sivistävää ohjelmaa. Nyt tulee varmasti hyviä dokumentteja, asiaohjelmia, uutisia. Smurfeja, muumeja ja jummiammia. No nyt tuli asiallista tekstiä. Juniorilla näet Smurfit, Muumien maailman ja monet muut kaikenikäisten lasten suosikit. Kyllä nyt kannattaa odottaa joulua. Juniori, lasten ikioma kanava. American Idolin uusi kausi alkaa taas tuoreeltaan tammikuun lopussa. Sitä ennen Big Brotherin päättyessä nähdään viime vuoden herkullisimmat ja kamalimmat koelaulut. Ensi tiistaista alkaen 10:ltä Subilla. Big Brotherin finaaliäänestyksessä ei anneta miinusääniä. Nyt äänestetään vain voittajaa. Anna siis äänesi asukkaalle, jonka tahdot voittavan. Kadia voit äänestää lähettämällä tekstiviestin Kadi numeroon 17106 tai soittamalla numeroon 0700 71503. Jos haluat antaa äänesi Nikolle, lähetä tekstiviesti Niko numeroon 17106 tai soita numeroon 0700 71504. Voit antaa äänesi Riitalle lähettämällä tekstiviestin Riitta numeroon 17106 tai soittamalla numeroon 0700 71505. Saulia äänestät lähettämällä tekstiviestin Sauli numeroon 17106 tai soittamalla numeroon 0700 71506. Rikokset ratkeavat pala kerrallaan Temperance Brennanin käsissä. Big Brotherin päättyessä Bones alkaa alusta ensi perjantaina 10:ltä Subilla.